Ja me Laura Nyyssösen kanssa ollaan valmisteltu tämmöinen retrospektiivinen muistelo tähän alkuun. Ja katsotaan vähän, mitä tässä on tapahtunut ja mitä kohti ollaan menossa. Ja sitten huomenna Marjo Malja tulee enemmän sitten vielä kertomaan niin kuin tämmöistä kansallista näkymää siitä, että mihin tästä ollaan lapea kauden jälkeen menossa. Mutta nyt ensin pieni hetki menneisyyttä. Joo, haluatko esittää? Eli Nyyssösen Laura on minun nimi. Näen täällä tietenkin Kuopiossa, kun ollaan niin paljon tuttuja kasvoja. On ollut lastensuojelun kehittäjänä meidän Pohjois-Suomen yhdessä hankkeessa. Ja tuli joten tuosta edellisestä puheenvuorosta tuli esille, niin turvallisuus ennen kaikkea. Että me kyllä Savossa mietitään sitä. Mutta lähdetään muistelemaan. Hyvä. Eli pikkusen katsotaan näitä askelia, joita myöten on tähän tultu. Ja elämähän oli myös ennen lapea, vaikka saattaa olla, että kaikki ei sitä nyt juuri hirveän hyvin pysty muistamaan, mutta ennen lapea täältä meidän niin kuin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen näkökulmasta niin elettiin tätä Lasketut-hankkeen aikaa. Se oli tämmöinen iso kansallinen lastensuojelun tutkimus- ja kehittämishanke. Se päättyi siellä jouluna 2015 ja sitten meillä alkoikin heti seuraavana vuonna toi lapea-hanke. Ja sen Lasketut-hankkeen aikana meille syntyi semmoinen unelma siitä, että pitäisi päästä tekemään jotenkin yhteistyössä ja niin kuin laajasti kansallisesti porukalla tätä lastensuojelun kehittämistä. Ja silloin puhuttiin tämmöisellä työnimellä kuin lastensuojelun kehittämisklinikka ja käsitteet on sen jälkeen sitten muokkautuneet uuteen uskoon, mutta silloin oltiin siinä vaiheessa. Ja silloin Lasketut-hankkeen aikoina herättiin myös siihen, että jos me tämmöistä kehittämisklinikkaa lähdetään rakentelemaan, niin me kyllä halutaan siihen kokemusasiantuntijat mukaan nyt ihan eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja sen takia on tuo Mareena Heinosen elämäntilanteesta kuvaava lehtileikkeen kuvakin tuossa mukana. Ja silloin myös Lasketut-hankkeen aikana iso ponnistus oli tämä Luo luottamusta -opas. Elämä oli myös ennen lapea, mutta sieltä on ponnistettu. Joo, Pohjois-Savossakin oli elämää ennen lapea. Siis meillä on tätä lastensuojelun kehittämistyötä kyllä tehty varmasti niin kuin muissakin maakunnissa. Erilaisissa hankkeissa, eri toimijoiden yhteistyönä. Meillä on alueellisesti yliopistot ja ammattikorkeakoulut. Osaamiskeskuskin on pääpaikka täällä, on lastensuojelun kehittämisyksikkö. Kasteohjelmahan valmisteli vähän niin kuin tähän sote-uudistuksen suuntaan, mutta kyllä lastensuojelu tarvisi niin kuin oman. Oli omat tarpeensa ja oltiin hyvin niin kuin ehkä vähän sillä ajatuksella, että miten tämä käytännön työn ja tutkimuksen välinen kuilu voisi jotenkin kaventua. Että varmasti siellä kentällä työntekijät siitä paljon keskusteli, mutta ei ollut ehkä sellaista yhteistä kansallista tahtotilaa sen toteuttamiselle. Joo, ja tosiaan me tässä Lauran kanssa tällaista dialogia viedään nyt, että tässä niin kuin kerrotaan kumpikin omasta suunnastamme, että miten tämä matka on mennyt. No sitten keväällä tämä LAPE käynnistyi sillä tavalla, että ministeriön johdolla perustettiin semmoinen lastensuojelun asiantuntijoista koostuva työryhmä, jotka asetti niitä LAPEn lastensuojeluun liittyviä kehittämistavoitteita. Ja siellä oli innokkaita kehittäjiä paljon mukana ja tuloksena oli, että LAPEn lastensuojelua koskevat tavoitteet määritty hyvin laajaksi. Sinne otettiin mukaan sosiaalityön kehittäminen, perhetyö- ja perhekuntoutuksen kehittäminen, perhehoidon, laitoshoidon ja sijaishuollon valvonnan. Siellä oli 5 kokonaisuutta. Ja tässä on nyt vain muutamia kuvia sitten keväällä siihen tavoitteiden määrittelyprosessiin liittyneestä nuorten foorumista. Ja tässä äsken järjestäjä puhui turvallisuudesta, niin myös turvallisuus oli jo alusta lähtien yksi tosi tärkeä tämmöinen LAPE-teema tässä lastensuojelun kehittämisessä. No maakunnat ennen kuin pääsi niin kuin mukaan tähän kuvioon, niin kyllähän se varmaan ehkä Etelä-Suomessa niin kuin näyttäytyi vähän erilaisena kuin meillä vähän kauempana. Että vielä kevät 2016 niin meillä alkoi tämä sote-valmistelu oikein todenteolla. Jotain viestiä alkoi ehkä LAPEsta kuulua, että mistä tässä kaikessa onkaan tosissaan kyse. Ja ehkä semmoisia vähän viitteitä siitä, että nyt niin kuin lastensuojelussa alkaa ehkä jotain tapahtumaa, mutta oltiin vielä aika hämmentyneinä, että mikä tämä on tämä kokonaisuus. Ja Savossa nyt ymmärretään just tämä, että jos olet käsittänyt kaiken, niin olet kyllä käsittänyt kaiken ihan väärin. Että ehkä tämmöinen ajatus on kyllä siivittänyt koko valtavaa kokonaisuutta. No sitten me päästiin eteenpäin tässä LAPE-matkalla siten, että silloin keväällä yhdessä kokemusasiantuntijoiden kanssa meillä oli sellainen pieni rukkanen, jossa oli kokemusasiantuntijoita ja yhteistyökumppaneita
Muun muassa toi Laura Yliruka-Sokkasta oli oikein keskeisesti mukana suunnittelemassa tätä syksyn 2016 työpajaprosessia, ja teistä ehkä monet on ollut siinä mukanakin, ja siinä oli siis ajatuksena se, että semmoisella prosessimaisella yhteisellä moniäänisellä työllä niin kun katsotaan, että mitä voisi olla ne lastensuojelun kehittämissuunnat näillä 5 valitulla alueella, ja ruvettiin tekemään niitä mallinnuksia. Ja tässä on sitten kuvia siitä mallinnusprosessista, joka kokosi 200 ammattilaista yhteen oikeastaan 1,5 vuodeksi ja useampaan tapaamiseen, ja siinä oli seminaareja monenlaista. Joo, näihin mallinnuksiinhan pyydettiin maakunnista sitten osallistujia. Meilläkin Pohjois-Savossa muutama työntekijä oli mukana niissä mallinnustyöryhmissä, ja syksyllä meillä taisi olla myös toi niin kun tämmönen ylimaakunnallinen oppimisverkostotapaaminen, jota just iso sit lähti vetämään, ja siinä niitä vähän suuntaviivoja otettiin, mutta hankesuunnitelmaa tehtiin LAPE-hankkeeseen, muutosagenttihaku lähti käyntiin, ja tosissaan se, mitä tuossa vähän kyseli muutamalta työntekijältä, jotka oli näissä työpajoissa mukana, niin se suuri anti oli se, että mikä on ollut mun mielestä LAPEn koko suurin anti, on tämä, että me keskustellaan yhteisesti, jaetaan kokemuksia, ideoita, ajatuksia, hyviä käytäntöjä kuntien välillä kuin sitten maakuntienkin kesken. Ja just haluan korostaa kokemusasiantuntijat mukana, että he on aina saaneet niin kuin kiitosta siitä, mutta tietenkin se, että miten me voitaisiin tämä turvata, että kokemusasiantuntijat ei ole vaan kävijöinä jossain. Ja tämä tämmöinen savolainen, no saattapa tässä jotain tulla vai saattaa olla tulemattakin, niin ehkä on ollut vähän semmoinen vielä siinä syksy aikana, että on vahvasti viety kuitenkin sitä sote-valmistelua, että meillä on kyllä hirmu pitkälti mietitty sen palvelun tuotannon näkökulmasta jo niitä rakenteita, että miten esimerkiksi lastensuojelu järjestäytyy meidän maakunnassa. No sitten toi syksyn 2016 prosessi alkoi tuottamaan niitä tuloksia. Me saatiin tuossa keväällä 2017 nämä lastensuojelun mallinnukset sitten tämmöisessä raporttimuodossa levitykseen, ja oltiin tietysti siitä niin kuin todella iloisia, ja niitä sitten ihan mukavasti alettiin myös käyttää. Ja sitten toinen asia, mikä meillä silloin keväällä käynnistyi, oli tämä lastensuojelun systeemisen mallin kouluttajakoulutus. Perustettiin 2 kouluttajaryhmää, ja sinne tuli sitten näitä tiimikoulutuksia varten sitten tämmöiset sosiaalityöntekijä, perheterapeutti, työparit kouluttautumaan siihen systeemiseen työotteeseen. Joo, kyllä täytyy heti tästä systeemisestä sanoa, että sitten keväällä 2017 tuntui kyllä maakunnassakin, että nyt niin kuin alkaa tapahtua. Että ehkä sillä tavalla, kun meilläkin niin kuin toi niin kuin hankerahoitus päätettiin ja minkälaiseksi tämä lastensuojelun kehittämiskokonaisuus alkaa muotoutua, ja sitten tietysti muutosagenttikin alkoi meidän maakunnassa tehdä töitä, niin kyllä siinä alkoi tuntua, että nyt tapahtuu, ja meillä myös systeemisen toimintamallin kouluttajat lähti kouluttautumaan silloin keväällä. Mutta kyllähän se varmasti on tämä meidän lastensuojelun arki sellaista, toi vertaus on vähän siihen liittyen, että jos on paljon niitä haasteita siellä työarjessa, niin juuri se, että vakuutetaan meidän porukat siitä, että tämä on vaikuttavaa ja tällä voi olla jotain hyötyä, niin siinä kyllä täytyy tuommoinen pieni köydenvetokin välillä käydä. Ihan varmasti täytyy. No sitten me, kun oltiin saatu näitä mallinnuksia tehtyä, niin jotenkin mietittiin, että ei ne ihan itsestään sieltä julkarista tai netin syövereistä leviä tavallaan se tieto, ja sitten keväällä oli siinä ideoitu sitten tämmöinen yhteiskehittämispäiväkonsepti, ja niitä sitten ryhdyttiin järjestämään. Ensimmäinen oli tuolla pääkaupunkiseudulla sijaishuollon teemoista, ja sitten oli syyskuussa Turussa systeemisestä, ja sitten oli 6.9. Siilinjärvellä täällä perhetyöstä ja perhekuntoutuksesta. Ja näistä päivistä on nyt rakentunut tämmöinen kansallinen materiaalipankki tuonne THL-nettisivuille. Se löytyy ihan googlettamalla THL-yhteiskehittämispäivät. Ja siellä on videotallenteet kaikista näiden päivien esityksistä ja ne diamateriaalit. Ja on ajateltu, että vaikka nämä päivät on ollut alueellisiakin, niin niillä voisi olla sellaista niin kuin kansallistakin antia, että voi sitten sieltä materiaalipankista käydä vähän kuuntelemassa, että mitä muualla maassa on puhuttu ja keskusteltu. Joo, kyllä täytyy sanoa, että
nämä mallinnukset ja työkirjat on oikeastaan ollut sellainen, ainakin itselle omasta näkökulmasta, ja sitten mitä enemmän niitä on toimijoiden kanssa lähdetty työstämään ja käymään läpi, niin se anti on ollut aivan valtasa. Ja tullaankin kohta vielä siihen enemmänkin paneutumaan, että mistä on ollut helppo lähteä niin kuin ponnistaa. Että meillä on jonkunlainen yhteinen niin kuin tämmöinen tausta ja tapa ajatella, ja se mallinnus niin kuin kokoaa väen yhteen. Ja tosissaan noi kohti monitoimijasta perhetyötä päivät oli silloin syksyllä täällä, ja meilläkin niin kuin hankkeena, sanotaanko, että toi vähän tunne siitä tuosta sanonnasta, että hirveästi ajatuksia on päässä, mutta miten se lähdettäisiin nyt sitten toteuttaa? Et syksy oli varmasti sitä sen hankkeen, LAPE-hankkeen oikein käynnistämisen ihan suurta, että oli todella ykkönen silmässä ja kaasupohjassa, että hirveällä vauhilla. Mutta juuri se, että miten tämä valtava kokonaisuus sitten otettaisiin niinku haltuun. Mutta se yhteiskehittämispäivä aina oli semmoinen hyvä hyppäs ja niinku koonti siihen. Ja sitten oli tosi kiva käydä kuuntelemaan niitä videoita, että no hei, mitäs ne on muualla tehnyt? Että tällehän mekin voitaisiin lähteä tätä toteuttaa. No sitten lopulta keväällä 2018, kun LAPE-kausi oli jo pitkällä, niin saatiin liikkeelle tämmöinen lastensuojelun kansallinen kehittäjäverkosto, johon kutsuttiin kaikista maakunnista näitä LAPE-hankkeiden lastensuojelun avainkehittäjiä. Ja nyt en ihan tarkkaan muista, ollaanko ennätetty tavata 4 kertaa vai oliko niitä tapaamisia jo 5, mutta tästä ollaan kyllä jotenkin iloittu tosi paljon siitä, että minkälainen yhteisö lastensuojelun ympärille tämän kehittäjäverkoston myötä on muotoutunut. Niin meillä oli tuossa just viime viikolla viimeinen tapaaminen, ja siellä oli kyllä minun mielestä semmoista ihan juhlan tunnelmaa ja semmoista ihana yhteisen tekemisen tunnelmaa. Tuossa on myös sitten kuva tuolla yläreunassa näistä keväällä valmistuneista systeemisen lastensuojelun mallin kouluttajista, eli he sitten saivat todistukset viime keväänä. Joo, kun peilaa sitä viime kevättä, niin se oli tosissaan ihan todella tiivistä työskentelyaikaa. Mä luulen, että kaikki maakunnat lähti, oli paljon käynnissä kokeiluja, pilotointia, erilaisia työryhmiä. Ja Pohjois-Savossa tämä johtamisen rakenne ja myös sitten perhekeskusyhdistyshenkilöiden verkosto, jossa on ollut tosi paljon kyllä niin kuin meidän alaosaajia, että perusturvajohtajia ja johtavia sosiaalityöntekijöitä ja tällä tavalla, että sillä, siten niin kuin mä en oikein ole aina ymmärtänyt tätä SOTE-keskustelua, koska meillä niin kuin on tuntunut se, että kyllä sosiaalialan osaajat on siellä tosi vahvasti mukana, mutta kyllä lastensuojelu tarvii tekijöitä, että just tämä lastensuojelun mielessä pitäminen ja tämmöinen johtamisen ja päätöksenteon rakenteet, niin ne on, täytyy niin kuin kulkea tässä rinnalla. Ja sitten siinä rinnalla täytyy kulkea myös ne lapset ja ne perheet, että siinä mielessä mä nyt otin vaan meidän salapoliisipäivästä tuon, kun lapset valihti, että siellä on sosiaalityöntekijäkin ollut paikalla. No niin, mutta sitten tämä syksy on ollut myös semmoista niin kuin tulosten kokoamisen aikaa, ja äsken mainitsinkin nuo meidän viime viikkoisen kehittäjäverkoston viimeisen tapaamisen, ja siinä oli ihan semmoista oikeaa juhlintaa sitten päätteeksi, että juhlittiin tätä LAPE-kauden päättymistä, ja sitten myös tämä kehittäjäverkoston jäsenet on yhdessä muiden kirjoittajien kanssa saaneet aikaan tällaisen julkaisun viime viikolla, kun uudistuva lastensuojelu kohti asiakkaiden ja ammattilaisten yhteistoimintaa. Ja siellä on 55 kirjoittajaa ja 24 artikkelia, ja ne on minun mielestä kyllä tosi tärkeitä avauksia lastensuojeluun eri näkökulmista, tosi monenlaisista. Että sai kyllä olla ylpeä meidän niin kuin lastensuojelun ihmisistä, kun luki niitä tekstejä. Joo, aivan valtava ponnistus, että vielä kirjoittajat ovat varmaan tämmöisiä LAPE-kehittäjiä, että vielä sitten työohessa ovat jaksaneet sen puristuksen tehdä. Kannattaa tutustua tosissaan siihen julkaisuun. Mutta ehkä tämä syksy on ollut nyt sitä, että me ollaan tehty tosi täydellä sydämellä tätä hanketta ja moni eri tavoin varmasti maakunnissa sitä toteutettu. Nyt on ehkä se huoli just siitä, että missä se olisi se pysyvä rakenne, kuka turvaa ne askeleet jatkossa. Ja me on välillä puhuttu tästä, että tulisipa LAPE osa kakkonen. Että jotenkin niin kuin aina varmasti hankemaailmassa se vaatii sen hitaan käynnistymisen. Ja sitten vielä maakunnissa ollaan niin eri vaiheissa, että sitten joissakin maakunnissa on jo se yhteinen rakenne. Esimerkiksi Pohjois-Savossa ei vielä, mutta hitaasti hyvää tulee. Ja jotenkin niin kuin ehkä tässä vaiheessa, nyt kun eletään tosissaan tätä syksyä, niin haluaa niin kuin miettiäkin, niin kuin tulet kohta viittaamaan, että mitä voisi olla tämmöiset pysyvät
tulevat askelmerkit? Kyllä. Me ollaan Lapen alkaessa jo mietittiin, että Lapessa on paljon niitä sellaisia toimintakäytäntöjä ja sisältöasioita, joita pitää kehittää. Että jotenkin tuntuu, että mihin tahansa lastensuojelussa katsoo, niin siellä sitä kehitettävää kyllä on niin kuin ollut paljon. Mutta sitten samalla ajateltiin jo silloin Lapen alussa, että semmoinen pysyvä tulos, mikä haluttaisiin tästä Lapesta saada jäämään jäljelle, olisi tämmöinen pysyvä lastensuojelun kehittämisen rakenne, joka olisi tutkimusperustainen ja moniääninen ja kansallinen. Ja oma kokemus ihan tuolta kunnan työstä oli jotenkin aikanaan se, että kyllä siellä tehtiin kehittämistä, mutta se oli ehkä semmoista aikaa, että ei siellä hirveän paljon vielä sinne tutkimuksen suuntaan kurkittu ja ehkä katsottiin vähän mallia naapurikunnasta ja sillä lailla ja oli ihan semmoista niin kuin tarvetta sille, että tämä yhteys tiivistyy. Ja nyt me ollaan niin kuin toimittu Lapen turvin tämmöisenä yhteisenä rakenteena ja tässä on kyllä meidän mielestä siis rakentunut niin kuin myös tosi tärkeitä tuloksia ja ehkä yksi on se, että konsensus tämmöisestä laadukkaasta lastensuojelusta on vahvistunut, että me ollaan opittu sanottamaan sitä, että mitä me pidetään laatuna lastensuojelussa ja ehkä se avautuu sit sitä kautta helpommin ulkopuolisillekin. Ja on tosiaan muodostunut tämmöinen verkosto, jossa on mukana tutkijoita ja ammattilaisia ja kokemusasiantuntijoita ja sitten ollaan saatu tämä osaaminen tosi laajasti käyttöön. Nämä on sellaisia niin kuin tosi tärkeitä tuloksia tästä. Ja tässä sitten säkin taisit viitata siihen, että miten tämmöiset hankkeet ensiksi alkaa ja se käynnistysvaihe vie aikaa ja sitten pitää ruvetakin jo lopettelemaan. Ja nyt me todella toivottaisiin sitä, että meille mahdollistuisi tämmöinen toimintatapa, että lastensuojelun kehittäminen ei olisikaan semmoisia pätkähankkeita, vaan että se olisi tämmöinen sykli, että me tehdään niin kuin yhdellä kaudella tiettyjä yhdessä sovittuja asioita ja katsotaan, mihin päästään ja sitten tavallaan jatketaan niistä siinä seuraavassa syklissä. Ja nyt ollaan tässä ikään kuin menossa kohti tuota uutta sykliä ja miettimässä sitä, että mitä ne juurrutettavat asiat on ja mitä ne ehkä sitten ne uudetkin asiat voisi tässä olla. Tässä on pikkusen sitten vielä tämmöistä kukkasta piirrelty. Tämä on tuon Laura Ylirukan idea pohjalta rakennettu tämmöinen kuva siitä, että keitten kaikkien toimijoiden olisi hyvä olla tietoisia toisistaan ja ikään kuin rakentaa tähän lastensuojelun ja sosiaalihuollon ympärille tämmöinen kehittämisen ekosysteemi. Ja siellä nyt on tuolla Terälehden keskellä THL tämmöisessä koordinoivassa roolissa ja nuo pienet siniset pallukat on maakuntia, joihin tulee varmasti sitä TKI-toimintaa. Ja sitten siellä on nuo siniset lehdykäiset näitä OT-alueita ja niille rakentuu ehkä tämmöinen kansallinen työjako ja tiettyjä teemoja. Ja siellä taustalla on sitten tietysti isot organisaatiot, yliopistot ja sairaanhoitopiirit ja osaamiskeskukset. Ja miten sitten se työjako ja yhteinen kehittäminen tämmöisessäkin kokonaisuudessa sitten rakentuu, niin sitä toivotaan, että päästään sitä kohti. Vielä lyhyesti tästä, että nyt kun tämä LAPE-kausi on päättymässä ja Lapen turvin työskennelleet lastensuojelun kehittäjät ikään kuin lopettelee töitään, niin kyllä meillä tietysti on nyt iso huoli siitä, että keiden varaan ne maakunnalliset lastensuojelun koordinaatiorakenteet jää. Että kuka sieltä sitten ikään kuin kannattelee sitä tekemistä ja miten sieltä pystytään arkityöstä irrottautumaan sitten tavallaan tällaisiin yhteisiin ponnistuksiin, joista kyllä olisi hyötyä, jos niihin pystyttäisiin irrottautumaan. Ja tässä on vielä yksi kuva siitä, että tavallaan että tässä niin kuin yhteiskehittämisessä niin olisi tosi tärkeää, että saadaan tasapainoisella ja hyvällä tavalla niin kuin roolit sekä kansallisen tason tekemiselle, että sitten sille alueelliselle ja tietysti sitten se mittari sille, että miten tässä kaikessa onnistutaan on se, että miten ne muutokset yltää sinne ruohonjuuritasolle, sinne arjen käytäntöihin, sinne lasten ja perheiden kokemuksiin, että se on se viimeinen mittari sitten. Että kyllä haluaisin nähdä tämän yhteiskehittämän tosissaan maakuntien mahdollisuutena, että jos tuossa niin kuin alussa viittasin siihen, että käytännön työ ja tutkimuksen välinen kuilu on ollut olemassa, niin kyllä se on semmoinen tunne ainakin minulla ihan peruslastensuojelun sosiaalityöntekijänä, että se kuilu alkaa kaventua.
että näitä menetelmiä, jotka on tutkimuksen perustuvia, niin otetaan käyttöön, lähdetään tekemään ja sitten ehkä tulee niin kuin työntekijöillekin sitä käsitystä ja ymmärrystä siitä, että minkälaista se voi se työ olla ja minkälaista se kehittäminen voi olla. Ja niin kuin ylipäätään se, että me on valtakunnallisesti keskusteltu hirveästi lastensuojelusta ja etenkin lastensuojelun avohuolto tarviikin niin kuin sen nosteen ja semmoisen huomion ihan ansaitusti, että mitenkä vaativaa, haastavaa työtä se on ja kuinka paljon siinä on tarvetta tämmöiselle moniammatillisuudelle ja vaikka terapeuttiselle tuelle ja näin. Paljon on tietysti vielä tehtävää ja just tämmöinen THL:n tuki on kyllä hirveän tärkeää, mutta just niin kuin sanoit, että se vaatii sellaista yhteistä tahtotilaa niin kuin maakunnat kuin sitten yliopistot ja sosiaalialan osaamiskeskukset ja sairaanhoitopiirit, että annetaan näiden kaikkien kehittämisen kukkien vaan loistaa. Kyllä, ja sitten mä vielä tuosta sanoisin, että tavallaan THL:n kyky tukea perustuu siihen, että me saadaan tavallaan se viisaus sieltä kentältä koottua, ja näinhän tässä Lapessa on tehty, että mitään viisautta ei ole mistään muualta kannettu tähän kuin ihan sieltä ammattilaisilta ja asiakkailta ja näin. Ihan lyhyesti tästä vielä tästä yhteiskehittämisen prosessista, niin me lähdettiin aika systemaattisesti siihen tutkimusperustaiseen kehittämiseen. Me tilattiin tämmöisiä tutkimuskatsauksia ja tietopaketteja siellä alussa ja sitten tosiaan kontekstoitiin sitä tutkimustietoa näissä mallinnusryhmissä tähän meidän suomalaisiin oloihin ja tosiaan noista yhteiskehittämispäivistä ja kehittäjäverkostosta puhuttiinkin jo ja tällä hetkellä me ollaan kokoamassa tietoa sitten näistä maakunnallisista kehittämisasioista ja piloteista ja siitä sitten tulee semmoinen arviointiraportti tuossa tammikuussa ja lähdetään sitten myös lastensuojelun käsikirjan kautta ja lastensuojelun laatusuosituksia uudistamalla ja luottamusta verkkokoulutukseen sisältöjä viemällä näitä tuloksia myös sähköisesti levittämään. Ja tosiaan valmistellaan tässä nyt verkostona sitten tätä seuraavaa kehittämissykliä ja huomenna täällä on näitä työpajoja iltapäivällä ja niissä toivotaan teiltä nyt ihan vakavaa paneutumista siihen, että mitä olisi ne seuraavat asiat, joihin meidän pitäisi niin kuin tässä jotenkin keskittyä. Tuossa on vielä muutamalla sanalla näistä yhteiskehittämisen periaatteista, eli ei olla haluttu tässä lähteä minkäänlaiseen tällaiseen top-down ajatteluun, vaan just tällaiseen jotenkin dialogiin siitä, että mitä ne on ne tärkeät asiat, tavoiteltavat asiat siellä lastensuojelussa. Ihan lyhyesti tuossa on listaus noista katsauksista, mitkä tehtiin silloin 2016 vuonna. Niitä ei nyt tässä lähdetä sen tarkemmin niin kuin yksityiskohtaisesti katsomaan. Ja tuossa on sitten listattuna nuo mallinnusraportit ja niitä on aika paljon latailtu sieltä verkosta sitten kyllä käyttöön. Ja sitten oli... No sanon myös lyhyesti, mietin, että meillä kello on paljon, kun me on käytetty jo aika. Just vielä toistan sitä, että mallinnusten äärelle on ollut helppo koota porukoita yhteen. Ne on ollut jotenkin onnistunut alusta, mistä maakunnat on voineet ponnistaa. Ja haluan korostaa siinä just sitä, että semmoista moninäkökulmaisuutta, vastavuoroisuutta, sitä, että saavutetaan tosissaan vähän sitä yhteistä ymmärrystä. Olipa meillä sitten toimijoilta muualtakin kuin sieltä lastensuojelun kentältä, vaan juuri tämä, että meillä on niinku kehittämistyössä ollut mukana hyvin monen alan osaajia. Ja että tarvitaan tätä yhteistä vuorovaikutusta siinä osaamisen kehittämisessä. Meillä oli äsken minuutti aikaa, että joo. Tässä on vielä listaus noista yhteiskehittymispäivistä, mistä mainitsin tuossa. Tuolla ei nyt ihan täydellinen lista valitettavasti ole, että nämä loppupuolen kehittämispäivät sieltä puuttuu vielä. Ja tuossa on vähän tätä sadonkorjuuta sitten. Viime viikolla oli sijaishuollon vastaavat päivät Espoossa ja nyt ollaan täällä. Tutkimuksia on tulossa systeemisen mallin implementoinnin onnistumisesta ja sijaishuollosta, lasten kokemuksista siellä. Ja arviointiraportti on tulossa ja tuo uudistuva lastensuojelu tuli mainittuakin tuossa. Ja tosiaan tehtiin myös Sokkan johdolla tämä monimutkaiset ja erityistä osaamista edellyttävät asiakastilanteet sosiaalityössä kyselyyn perustuva raportti. OT-työn tueksi, mutta myös laajemmin ja on selvitetty näitä lastensuojeluyksiköitä ja monenlaisia materiaalejakin on tässä syntynyt. Tässä on vähän listausta näistä juurrutettavista ja syvennettävistä teemoista. Sijaishuollon puolella tehdään laatukriteereitä ja perhehoidon maakunnallista mallitoimintaohjetta
Ja parhaillaan pyritään myös sitten vielä ihan tässä viime metreillä käynnistettiin tämmöinen työryhmä kansallinen, joka miettii osaamista lastensuojelun vastuusosiaalityöntekijän työssä. Että mitä se on ja miten sitä voitaisiin siinä uran alkuvaiheessa tukea niin, että ne alalle tulevat sosiaalityöntekijät jaksaa jäädä sinne lastensuojelun, kokee kompetenssinsa kasvavan koko ajan siellä. Systeemisen toimintamallin yhteistyön periaatteita on lähdetty myös miettimään vielä tänä syksynä työryhmässä ja siitä kuullaan täällä. Ja on vielä muitakin avoja sijaishuollon teemoja perhetyöhön, perhekuntoutukseen, sen suhteeseen systeemiseen lastensuojeluun monenlaisia. Mutta tässä nyt voin vielä ilokseni kertoa sellaista, että tämän yhteiskehittämisen niin kun, tämmöisenä eräänä ehkä tulemana on se, että me ollaan nyt jo saatu liikkeelle sitten yksi tällainen uusi mallinnettava asia, eli tuolla TAUS-alueella siellä Varsinais-Suomessa niin on tämmöinen työryhmä koottu, joka pohtii ja tietyllä lailla rakentaa nyt sitten mallinnusta tämmöisestä lasten ja perheiden tukemisesta ja toimintakäytännöistä kaltoinkohtelutilanteissa. Ja me ollaan nyt sovittu, että THL ja tämä yhteiskehittämisverkosto liittyy tähän paikallisesti alkaneeseen työhön siten, että kun se prosessi siellä etenee, niin tuodaan sitä työtä niin kuin tänne kansalliselle verkostolle yhteisesti katsottavaksi ja sitten rakennetaan siitä semmoista niin kuin kansallista ikään kuin ajatusta siitä, että mitä näissä tilanteissa olisi se lasten ja perhettä tukeva työ. Ne on hankalia ja ristiriitaisia vaikeita tilanteita. Ja pääkaupunkiseudulla on lähtemässä liikkeelle tämmöisenä vähän OT-pilottina ylisukupolvisen lastensuojeluasiakkuuden ehkäisy sijoitettujen lasten ja nuorten osalta. Ja sitten ollaan mietitty, että myös huostaanottoprosessia pitäisi paremmin jäsentää sekä tällaisena laadukkaana suhdeperustaisena työnä, että myös tällaisena ihmisoikeudet turvaavana viranomaisprosessina. Ja katsotaan, miten voitaisiin siitä ehkä saada jossain kohtaa sitten tämmöinen mallinnusprosessi myös liikkeelle. Tuossa on vielä lyhyesti näistä foorumeista, mitä me ollaan ajateltu, että miten tämä yhteiskehittämä voisi ihan konkreettisesti jatkaa tuo yhteiskehittämispäivien määrä ja ajankohdat on tuossa vähän tuolleen luonnosmaisesti, että ei ehkä mene ihan noin, mutta tämän tapaisia rakenteita sitten jatkolle. Ja tuo SYTY-hanke, josta nyt en vielä ehtinyt mainita kovin paljon, eli systeeminen lastensuojelu jatkuu. Siinä koulutetaan 2 uutta kouluttajaryhmää ensi vuonna ja 17 maakunnan alueelta ollaan saatu hakemus siihen jatkohankkeeseen. Eli tosi laajasti ollaan kiinnostuneita siitä systeemisen mallin levittämisestä. Joo. Marja-Kaisa Aula tässä sanoi, että Lapehan ei pääty, vaan muuttaa muotoaan. Ja juuri tämä, että kyllä täälläkin niin kuin semmoista mukavaa pöhinää meidän maakunnassa, niin kuin varmasti muissakin on, että mukavaa, että näitä kansallisia kokonaisuuksia viedään. Ja sitten tosissaan tarvitaan sitä maakunnallista verkostoa ottaa vähän niin kuin koppia ja kommentoimaan. Ja haluaisin tätä systeemisyyttä tuon pesäpuolta lainattu kuvaa, että jotenkin se usko siihen, että kun joku osio muuttuu, vaikka lastensuojelun avohuollossa nyt on systeeminen lähtenyt tekemään sitä työtä, niin se vaikuttaa kyllä muuhunkin. Kommentteja on tullut siitä, mitä on Lape saanut aikaa. Lape on tuonut lapsen kyllä näkyväksi. Että se tulee niin kuin hyvin vahvasti monelta eri taholta. Meidän vaan pitää pitää se lapsi näkyvillä. Hyvä, kiitos. Tässä oli meidän tämmöinen dialogi, maakuntanäkökulma ja tämmöinen kansallinen ja haluttiin silleen tätä yhteistä matkaa tehdä vähän näkyväksi tässä. Kiitos.